Oikein paljon uuden videon parissa on Wilhelm Kassikassi täällä ja tänään pelataan vihdoin ja viimein Stumblegaisiin, koska mä oon kuvannut aikuvat kirjoittaa Stumblegais-videoa, mutta sit sitä ei ole tullut julki. Mutta tänään me pelataan ja tänään julkaistaan. Tykkää videosta, tilaa kanava, kommentoi alle, jos kommentit on käynnissä, ei kun päällä. Ja mennään pelaa Easter Extrava kansaa, koska se on Stumblen uusi eventti, joka tuli. Ja mä oon säästänyt gemejäkin, mulla on tällä hetkellä 604 gemiä, ja mä en vaadi ku enää about semmoset 600 gemiä, niin sit mulla on Stumble Pass. Jottenka mennään videon pariin! No niin, nyt tosiaan mä oon täällä Stumbleen puolella, ja tosiaan niinku näette, niin mulla on legendaareja jo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, ei kun 14. Ja sit mulla on tää Diamond Banana Skinny, eli mulla on spessu vihdoinkin. Ja panhan kuuluu, niin mennään pelaamaan tällä spessulla ja tätä Easter Extravagansaa. Ja tosiaan sit Banana Bonansasta ei valitettavasti tuu video, koska unohdin kuvata. Mut siinä mä sain tän Banana Specialin. Ja siinä oli sillä lailla, että tuli pelkästään Survival-mappeja plus sitten Treasure Island. Mutta tässä tulee myös reissimappeja. Niin kuin näette, tässä nyt tuli Cannon Climb. Tosiaan 604 gemiä mulla jo. Niin yritän säästää siihen Stumble Passiin. Toivottavasti saisin tällä kaudella, koska tällä kaudella saa nyrkin tosiaan. Hui kamala, mä säikän. Mä tuli nyrkki, kun siis banaani mun naaman eteen. Mä luulin, että mä osuin siihen, mutta mä en onneksi osunut. Noin, menee aika hyvin. Tässä Cannon Climb, tässä mä oon aika pro. Mä osaan tääkin trikshotin, mä en osannut ennen. Vitsi toi löi, mutta nyt. Mä en osannut tätä ennen, mutta nykyään mä osaan sen. Hui vitsi mä. Mikähän on seuraava? Seuraava laavaländi. Tää ei oo yhtään mun lemppari, mä en nyt tässä kauhean hyväkään. No toivottavasti nyt vedis hyvin. Tää on paha, jos joku tulee nyrkkeilemään sut alas täältä. Niin se on niinku todella paha. Toi hyppy aikaa nyt aika huono. Toi suutelee tuolta ihmisiä. Jes, onneksi pääsin tohon tasanteelle. Ja hei, päästiin finaaliin. Sehän on kiva juttu. Tosiaan tästä Easter Extravagansasta niin mä sain jos kaksi legendaariskiniä. Mä sain sen DJ Rabbitin ja sit mä sain sen, en mä muista sen nimeä, mutta mä voin pelata. Mä pelaan niillä seuraavat gameit, pelit. Eli Bombardment. Eiks tää nyt oo finaali? On. Mä en eksä ottanut. Pääsis mun niinku, mä en tarvi niitä enää mihinkään, koska mä oon ostanut jo kaikki mahdollisen. Mä ostin ne kaikki erikoismerkitkin ja ne, koska mulla oli varaa huikamalla. Tuolla on sitten mitä? Mitä tuolla tapahtui? Miksi toi on tuossa mua kohti? Miksi mä menin tähän? Mitä tuolla tapahtui yhdessä vaiheessa? Ihan kun se pommi olisi syttynyt niinku se vai palamaan. En mä tiedä. Toi teki sen ton juttunsa, ton, mikä toi on toi, on te joku animeittoni ja tuolla on nyrkki. Nyt ei kannata todella olla samassa paikassa. Lyökää nyt joku alas, älä mua, ei, mä kuolin, no ei se mitään, ihan hyvä peli. Tosiaan siinä näette 604 noita gemejä, niin. Tän Furikenin sai DJ Rabbitin. Mennään tää Furikenillä, koska tää on oikeasti aika hienoskin niin tää Furiken mun mielestä. Ja Rush Hour, tää on kiva mappi. Mut sit jos joku lyö sitä alas, niin tää ei todellakaan oo enää kiva mappi. Mut tosiaan siis, jos mietit, että miksi mulla on 609 gemiä, niin se johtuu, eli 604 gemiä, no ei se on niin tarkkaan, niin se johtuu siitä, että mä sain sit repression jutusta. Ja sit mulla on jo 99 gemiä valmiina. Jes, mä voitin, vaikka mä tipuin. Mä olin niin 99 gemiä valmiina. Ja sit mä sain lisägemiä siitä palkintopolusta, mikä oli siinä eventissä. Mä en muista, mikä se nimi oli. Ja sit mä sain
siitä, kun sai sen Rapidskinin uudestaan, niin siitä sai 8, tai mä sain 8 duplikeittiä, ja sit sai 110 gemiä. Ei oo todellista nyt ei joukkoa yhtään mun lempparimappi. Mä vihaan tätä. Tässä on 8 pääsee vaan. Hetkoja, mä oon huonoimmassa paikassa vielä kaiken lisäksi. Miten toi ei saanut tänne? Nyt mun on pakko päästä tänne. Mä en vieläkään vedetty. Nyt mä vedetin mun asemani. Nyt. Jes, mä sain noita. Nyt mun pitää vaan pitää tää mun juttu ylhäällä. Voi vitsi, mä kaan. Niin jännittävää. Ei oo todellista. Jes, mä sain ton. Nyt. Jes, ei! Mitä? Mä en saanut sitä! Mä kävelin sen ohi, kun mä sain sen sitten. Neljäntinä, vielä 60 sekuntia pitäisi kestää, eli minuutti. Neljänsiä. Hoi, vitsi. Hei, mä sain ton avulla noita. Noin, mä sain tosta ton. Mikä toi oli? Mä hyppäsin tosta yhtäkkiä. Nyt tulee pommikkavalkaadia täällä näin, koska mä tulin. 28 sekuntia pitäisi vielä kestää. 35 näitä Easter pääsiäismunia. 7! Mä oon 7! Oh no, I have a problem. Yes, mä oon 7! Oh no. 6 sekuntia. Kestä. Jes, kyllä mä taidan kestää. Jes. Siitä unohdin sanoa, että niin mä sain sen Stumple Potski, niin, joka on myös lege, niin mä sain Epic Spinneistä, koska mä ostin niitä 5, kun mä sain niitä tokenseilla, koska mä säästin niitä. Ja taas Rush Hour, en kyllä valita. No, mun tavoite on nyt mennä tänne, koska jos mä jään tonne lusmuilleen, niin sieltä tulee liian pitkiä välejä, mä en pysty hyppäämään esimerkiksi jollekin keltaiselle autolle. Niin. Oh my god. Mä en ikinä muuten melkein käytä noita kramppoja ja nyt ois pitänyt käyttää, koska mä kuolin. Koska toi löi mut alas. Näin, täältä me saatiin joku tommonen emote. Super slide, okei. Semmonen. Ei ole mikään minun lempimappia, sit kun meitä on näin paljon, niin tää tuo todellakin haastavuutta. Mä en osaa sitä trickshottia, älä nyt niinku jes, huh. Onneksi ei tee niin ketään mua. Nyt mun pitää vaan päästä nopeesti. Koska eihän tässä nyt muuta ongelmaa oo. Ei sun tarvii edes osata näitä trickshotteja ja näitä. Että sä pääset jatkoon. Ainakin mun mielestä sun ei tarvii osata näitä. Koska mäkään en oo osannut kun ton yhden ja mä oon päässyt kyllä ihan hienosti jatkuun. Nyt mä törmäsin. Jes, päästiin tosta ja sit. Tosta ei kannata ikinä niin painaa tätä hyppynappulaa. Mennä nyt potbash. Se on meidän seuraava. Mä en oikein tykkää tästä mapista, mutta yritetään nyt päästä jatkoon kevään. No kyllä sä tuot pari pääsiäismunaa eikä yritetään olla kuolematta, koska tossa alussa kuolee aina yleensä yksi tyyppi tai kaksi. Mä oon seuraava. Hui! Tosta tulee se ruisku jo. Mä en tajunnut heti vielä. Tää punaiset rotat on ihan ärsyttäviä. Mä oon kyllä leppäkärttöä, mutta sanoin nyt rotat, koska nämä punaiset ovat rottia. Nämä muut on leppäkärttöjä, jotka on ihan mukavia. Mä sain onneksi hypyn ja pääsin finaaliin. Koska ja pluk jääs! Tämähän on loistava tapa lopettaa tää video. Tässä mä oon aika pro. Mä saatan jopa voittaa. Ja mä en nyt flexaa sillä, että mä olisin pro, mutta minä olen omasta mielestä. Jes! Toi tippu tonne! Yes. Banaani. Hui. Oh my god, nyt pitää tarkkana. Kaksi on kuollut jo. No niin, kiva juttu. Enää 5 pitäisi kuolla, mitä on. Eikö tää ole 6 elossa? Juu, kaiken järjen mukaan. Tää, jes toi kuoli. Mä
toi reaktio tuli vähän myöhässä. Ei, miksi ei toi hypännyt tohon kunnolla? Onneksi se nyt hyppäs. Nyt oli vähän huono laskeutuminen. Mennään tosta noin. 4/7 on kuollut. Aika huonoja nää pelaajat. Ei piikkejä. Jes. Ei, miksei se hypännyt kunnolla? Huh. Ei! Ei! Miten mä hävisin noin helppoon kohtaan? No ei se haittaa. Mut kiitos kun katsoit. Tykkää videosta. Tilaa kanava ja se on ensi videoon. Se olisi moi.